meidänkin Jape viettää aikansa kirjallisuuden parissa. Onhan se. Jape, ymmärrätkö väärin, kun sanoin pienenä, että oot komea poika? Tarkoitti, että kyllä tänne naisiakin saa tuoda. Niin. Tästä puuttuu sivuja. Just joo. Kato, Teppo tuli. Onko se Teppo mukaan? Ei mua tunnista enää. Ei mua. Mä katsoin, että sulla on uusi tatsi. Joo, kato, otin uutta leimaa, kun kävin Mallorcalla. Kato. Komia. Kato. Juma. Kyllä. Niin, sano vaan, oliko se juttu? Mikä se oli juttu? Joo, oli se, että niinku pinkku pinsku. Niin. Pinkku pinsku, tiettäks te? Tarras jonkun vieraan miehen käteen. Älä kertoo. Joo, vanha uutinen, mä luin Akudigissa. Eikö mä luin, täällä se onkin, juu. Niin, hei, Akudigissa on. Miten sä voit hymyillä tossa kuvassa jälkeen? Mä en oo koskaan tarrannut kyllä vieraan miehen käteen. Joo, minäkään. Hei Mikkihiri! Mikkihiri, niin. Monta sulla on jäljellä? Niin, paljon sulla on jäljellä? Paljon. Paljon. Pari sivua vielä, mennät kaikki. Akudigi. Akudigi? Hei. Tukee Akudigi. Onko sulla Akudigi siinä? Joo, Akudigi.